Nykyhiihdossa käytetyin luistelutekniikka on yksipotkunen luistelu eli vassu. Ja lähdetään siitä liikkeelle, että otetaan tasapainoinen liuku ja siihen lisätään tasatyöntö. Seuraavaksi tasapainoiseen liukuasentoon ja tasatyöntöön lisätään pumppu, eli työnnön kanssa samanaikaisesti koukistetaan nilkasta ja polvesta. Ja tässä korostuu tasapaino. Nykyään vassua hiihdetään varsinkin loihvaan ylämäkeen pumppaamalla. Pumpussa sauvat isketään voimakkaasti maahan ja samalla koukistetaan terävästi polvesta, jolloin me saadaan vartalon paino mukaan työnnön tueksi.